Vaikka elokuvissa maailmaa ovat olleet pelastamassa ties minkälaiset hahmot, lähtien ihan supersankareista, arkeologeista, salaisista agenteista, sotiloista, öljynporaajista ja vaikkapa putkimiehistä, emme saa unohtaa noita katutasosankareita, jotka eivät pidä planeettamme puolia vain pelkästään silloin, kun jokin suuri uhka on nousemassa, vaan jotka partioivat ympärillämme jatkuvasti, pitää yllä lakia ja järjestystä. Puhun tietenkin sinivuokoista, kissalanpojista, kytistä, jepareista, lättäjaloista ja mitä näitä termejä nyt on, eli tietenkin poliiseista. Vuosikymmenestä toiseen tämä ammattialan edustajat ovat esiintyneet elokuvissa ja TV:n puolella eräänlaisena vakiokalustona, ja poliisien sekä lain toisella puolella toimivien veijareiden välieselvittelyt ovat olleet tarinankertojia sekä katsojia aina kiinnostava aihe. Vuosikymmeniä aikana olemme nähneet jos jonkinmoisia jepareita elävässä kuvassa, ja siinä missä osa on suoraselkäistä ja sinisilmästä sankariosastoa, näitä hahmoja on esitelty myös erilaisessa valossa, ja mustavalkoisen luokittelun sijaan erilaisia poliiseja on käsitelty melko mielenkiintoisistakin vinkkeleistä. Eli kuten varmaan jo arvasitte, tällä listalla käyn läpi omia suosikkejani aihepiiriin liittyen, ja kerron miksi juuri he ovat tehneet minuun aikanaan niin ison vaikutuksen. Antakaa omat suosikkinne kommenttiosiossa, jos siltä tuntuu, mutta mikään pakko ei ole, sillä teillä on myös oikeus vaieta. Mutta ei muuta kuin asiaa. 80-luvulla niin sanotut Buddy Cop-elokuvat olivat todennäköisesti suosiosa huipulla, ja erityisesti Tappava ase toimi eräänlaisena lajityypin lippulaivana, joka sai luonnollisesti peräänsä melkoisen läjän vaihtelevan tasoisia perässä hiihtäjiä. Yksi näistä oli Tango and Cash, Sylvester Stallonen ja Kurt Russellin tähdittämä toimintakomedia vuodelta 1989. Nimikkohahmot ovat Los Angelesin kaksi kuuluisinta jeparia, jotka eivät tietenkään alkuun tule toimeen, mutta joutuvat myöhemmin yhdistämään voimansa yhteisen vihollisen edessä. Siinä missä Stallonen näyttelemä Ray Tango on juppimainen ja semisti jäykkä tapaus, Kurt Russellin Gabriel Cash varastaa Sean Rempseällä ja rennommalla meiningillään, joka muistuttaa erittäin paljon Russellin aiempaa hahmoa, eli Jack Burtonia John Carpenterin Säpinää Chinatownissa elokuvassa. Cash ei ole kovinkaan kiinnostunut menemään sääntöjen mukaan, eivätkä häntä myöskään kiinnosta isommin korrektit toimintatavat, oma turvallisuus kuin henkilökohtainen hygieniakaan, ja tämä on omiaan vetämään kaikkein pedantisti suhtautuva tango rillit huuruun. Tärkeintä on kuitenkin se, että hommat hoituvat ja rikolliset saadaan telkien taakse, ja taistellessaan oikeuden puolesta Cash on valmiina sonnustautumaan vaikkapa valeasuun, jos tilanne sitä vaatii. Kurt Russellin karisma, jatkuva hölötys ja upeasti hulmahteleva takatukka tekevät Cashista todella tykättävän, lähes Uno Turhapuromaista eleganssia hehkuvan rentun, ja homman kruunaa miehen ase, joka ei ole pelkkä Ruger, vaan lasertähtäimellä sonnustettu Ruger. Ja mitäpä tämmönen lista olisi ilman poliisiopistoa? Tämä elokuvasarjan hulvattomat otteet ovat varmasti kaikille tuttuja, ja peräti 7 elokuvan mittaiseksi paisunut sarja pitää sisällä jos jonkinmoisia koheltajia ja sekopäitä. Vakiokaluston lisäksi jokaisessa leffassa tuotiin mukaan uusia kokelaita, joten vaihtoehtoja ainakin on. Vaikka muun muassa Hightower, Callahan, Tackleberry, Mahoney ja totta kai pikkurikollisesta kytäksi kolmannessa muuttuva Zed olisivatkin kaikki hyviä valintoja, ykköseksi meikäläisen listalla kiilaa jokaisessa poliisiopistoelokuvassa ja myös TV-sarjassa nähty Jones. Ja miksi Jones? No se johtuu totta kai äijä erikoisosaamisesta, eli hauskojen äänien tekemisestä, ja pentunahan tuo oli sitä kaikista kovinta valuuttaa. Jonesin ovelista ulinoista saadaan revittyä runsaasti hauskaa huumoria elokuvasta toiseen, ja jokainen on vaarassa joutua pienen pilailun kohteeksi Jonesin lähettyvillä. Kollegoidensa ja katsojien riemuksi Jones tykkää nolata erityisesti isopäisiä esimiehiään, mutta välillä mies ääntelee vain omaksi ilokseen. Eikä tässä suinkaan vielä kaikki, kuten TV-sopissa ruukataan sanoa, vaan ääniosaamisen lisäksi Jones omaa myös toisenlaisia taitoja, jotka sinetöivät miehen aseman poliisiopisto siisteimpänä tyyppinä, ja nyt puhun totta kai miehen taistelutaidoista. Jo Bruce Lee-henkiset duppaukset antavat vihiä Jonesin mieltymyksestä itämaisiin taistelulajeihin, mutta elokuvasarjan aikana käy myös ilmi, että mies osaa käyttää muutakin kuin suutaan, ja parissa osassa Jones väläytteleekin taitojaan tällä saralla. Huippuhetki on tietenkin poliisiopiston nelosessa nähtävä laivataistelu, jossa Jones ja kumppanit ottavat yhteen jumalata ninjojen kanssa. Ja miksi? No, sitä en osaa kyllä selittää, mutta onhan tämä nyt hauskaa seurattavaa. Mutta vaikka Sylvester Stallone jääkin Tango and Cashissa hieman Kurt Russellin varjoon, on mies päässyt itsekin pullistelemaan elokuvan keulilla kyttänä, ja tämä tapahtui tietenkin vuoden 1984 Cobrassa. Tuohon aikaan Stallone eli vahvinta matsoilukauttaan, ja tämän kyllä näkee Cobrasta, joka keskittyykin lähinnä koko kestonsa ajan alleviivaamaan sitä, että kuinka saatanan kova jätkä Cobra eli Marion Cobretti onkaan.
Perinteisemmän poliisiasun sijaan Cobras on nostautunut supertiukkoihin farkkuihin, nahkahanskoihin sekä pilottilaseihin ja homman kruunaan suupielessä jatkuvasti pyörivä tulitikku. Cobra työskentelee poliisin niin sanotussa zombiryhmässä, joka saa hoitaakseen kaikista vaarallisimmat ja sekopäisimmät rikolliset, ja tuossa maailmassa Cobra on kuin kotonaan. Tuttuun tapaan Cobra on jatkuvasti esimiestensä silmätikkuna ja saa täyslaidallisen lokaa niskaansa jokaisen keikan jälkeen, mutta se ei horjuta kivikasvoisen Cobran raudanlujaa itseluottamusta. Okei, on totta, että Cobra ei ole ehkä tutkintahommissa mikään penaalin terävinkynä, mutta vajaavaiset päättelyhommat Cobra korvaa armottomalla tehokkuudella, ja on siinä ja siinä, että kumpi saa aikaa elokuvassa enemmän ihmisuhreja, Storin pahikset, eli ilkeä New World-ryhmittymä, vai itse Cobra. Erikoisen vaatetuksen lisäksi Cobra omaa myös hemmetin hienon auton, hemmetin hienon aseen, ja kyllähän mies osaa hassutellakin, kun tilanne sitä vaatii. Ja vaikka elokuva itsessään ei lukeudukaan Stallonen uran parhaimpiin elokuviin, nauttii se silti väkevästä kulttimaineesta, ja leffa onkin hieno esimerkki aikakautensa action-elokuvista, joista ei totisesti puuttunut viuhuvia luoteja, tylyä pönöttämistä, sopivaa särmää ja hirmusta määrää ruumiita. Kuten kaimojensa, myös tämän Cobran isku on kuolettava. Vaikka tämä lista koostuukin pääasiassa poliiseista, mä ajattelin tämän yhden veijarin kohdalla käyttää pientä porsaanreikää ja ottaa mukaan myös yhden yksityisetsivän, sillä rikoksen ratkomistahan nämäkin tyypit yhtä lailla tekevät. Ja sori Ace Ventura, se et oo sinä, vaan tämä poikkeussääntöön on koomikko Andrew Dice Clayne esittämä Ford Fairlane, ja tämä oman Renni Harlinimme ohjaama komedia tunnetaan Suomessa myös lisänimellä Rocky Dekkari. Ford Fairlane taitaa olla Renni ainoa varsinainen komediaelokuva, ja siinä nähtävä nimikkohahmo onkin räävito ja rietas yksityisetsivä, joka muistuttaakin ulkoisesti enemmän Elvistä kuin mitään rivipoliisia. Andrew Dice Clay tunnetaan melko pahasuisena koomikkona, jonka jutut eivät ole todellakaan poliittisesti korrekteinta kamaa, ainakaan tämän päivän mittapuulla. Tuo touhu kanavoituu myös Fairlaneen, ja paitsi että tyyppi on aina valmis kunnon actioniin, hän ei myöskään jäädy neuvottelutilanteessa, ja vittumaisen sanavalmilla Fairlaneillä onkin aina naseva comeback tai muuten vaan ilkeä sutkautus hihassaan, kun vastapuolelle asettuu henkilö, joka ei jostain syystä jaa Fairlanen näkemyksiä. Ford Fairlane rockidekkari ei ollut mikään hitti ilmestyessään, ja tänä päivänä siitä voi puhua korkeintaan jonkinasteisena kulttihittinä, mutta itse tykkään katsella leffan läpi aina muutaman vuoden välein ja hekotella sen melko typerille jutuille, samalla tavalla kuin Kakaranakin, ja on oikeastaan harmi, että elokuva ei saanut jatkoa, sillä ainakin itse olisin katsellut mielelläni enemmänkin Fairlanen seikkailuja rock'n'rollin, huumeiden ja rikosmysteereiden maailmassa. Ford Fairlane on sekä elokuva että hahmo, jota ei voi ehkä suositella ihan jokaiselle, kiitos sen ajoittaisen härskiyden ja mauttomuuden, mutta jos pipo ei kiristä liikaa ja lähes sarjakuvamainen kohellus kiinnostaa, rockidekkari kannattaa tsekata edes kuriositeettina. Okei, on siinä ja siinä, että kuulusko tätä tapausta ottaa listalle ollenkaan, koska kaveri on saanut selvästikin niin sanotusti ulkopuolista avustusta, mutta toisaalta, kun tämä hemmon nimessä on sana cop, niin eiköhän hänet ole pakko kelputtaa mukaan. Robocop on tulevaisuuden Detroitin talonmies, joka koittaa pitää kadut puhtana rikollisista ja samalla purkaa korruptioverkkoja kaupungin johdon ympäriltä. Robocopin syntytarina on äärimmäisen traaginen ja hänen eräänlaisen siviiliminänsä eli Alex Murphyn kohtalo varsin julma, mutta se ei poista sitä tosiseikkaa, että Robocop on silti aika pirumonen ilmestys ja tapaus, joka pisti oman pääkoppani sekaisin jo nuorella iällä. Vaikka Robocop olikin alun perin niljakkaan OCP-firman mannekiini ja eräänlainen ihmiskoe, puvun sisällä olevan Murphyn tietoisuus vei silti voiton ja teki Robocopista ylivertaisen taistelijan, joka on armoton, kylmänviileä ja pysäyttämätön tuhoaja, mutta meidän kaikkien onneksi vain rikollisia kohtaan. Robocopin ylivertaisten fyysisten ominaisuuksien lisäksi hahmon pisteitä nostaa se, että vaikka maailma tekikin hänestä eräänlaisen hirviön, jonka johdosta hänellä olisi kaikki oikeus katkeroitua ja kääntää selkänsä kaikelle, kaikesta huolimatta hän on päättänyt toimia oikeuden ja ihmisten puolesta, eikä pelkää ottaa rikollisia tähtäimeensä, olivat he yhteiskunnan hierarkiassa ja ravintoketjussa millä korkeudella vaan. Eli pikkurötöstelijät, astetta isompia kuviota pyörittävät huumelordit ja korruptoituneet ahneet paskakasat siellä norsunluutornienne huipuilla, olkaa varuillanne, sillä Robocop on juuri teidän perässänne. Robocop ei ole suinkaan ainoa kyttä, joka pitää huole siitä, että Detroitin rikollisilla ei ole helpot oltavat, vaan samoja katuja tallailee myös Axel Foley, moottoriturpa jumala armosta. Ennen kaikkea Foley tunnetaan kuitenkin Beverly Hillsin kyttänä, jonne Foley suuntaakin jahdatessaan ystävänsä tappajia elokuvasarjan ensimmäisessä osassa, ja palmujen sekä auringon alla kivikovaan Detroitiin tottuneelle Foleylle aukeakin täysin uusi maailma, ja tuosta kulttuurisokista ja kalakuivalla maalla aspektista saadaankin revittyä runsaasti hurttia huumoria. Elämässä
Edellisessä iskussa 80-luvun puolivälissä ollut Eddie Murphy irrottelee täysin estoitta aina sanavalmiin ja nokkela foolin roolissa, eivätkä verbaalitykitykseltä säästy sen isommin konnat kuin kalifornialaiset kollegatkaan, jotka ovat täysin huulipyöreänä ja hukassa foolin käsittelyssä. Foley ei ole mikään varsinainen toimintahahmo, eikä hän pistä porukkaa kylmäksi yhtä kovalla prosentilla kuin monet muut kollegansa tällä listalla, mutta jatkuvan toiminnan sijaan elokuvasarja tarjoaakin loistohuumoria sekä verbaalista tykitystä, jossa Murphy oli noihin aikoihin täysin suvereeni tekijä. Rikollisille voi antaa kyytiä pilkesilmäkulmassakin. Jo aiemmin mainittu tappava ase on totta kai tapaus, jota tällaiselta listalta ei vaan voi unohtaa, ja tässä tapauksessa teen vielä sellaisen poikkeuksen, että valitsen mukaan molemmat elokuvasarjan pääkaksikosta, sillä eihän heitä voi erottaa toisistaan. Martin Riggs sekä Roger Murtaugh ovat keskenään täysin erilaisia ihmisiä ja poliiseja, mutta niin vai alkuun toisia arasteleva kaksikko löytää yhteisen sävelen, ja pian heistä muodostuukin varsinainen tehokaksikko, paitsi rikollisten, mutta myös esimiesten kauhuksi. Siinä missä Riggs on etenkin ensimmäisen elokuvan aikana melkoinen kävelevä aikapommi, joka on viittavaille valmis räjähtämään, konservatiivisempi Murtaugh on lempeä perheenisä, joka on omiaan vetämään Riggsin kierroksia alaspäin. Pääosissa nähtävien Mel Gibsonin ja Danny Gloverin keskinäinen kemia on tuhtia tavaraa, ja vaikkei eka tappava ase ollutkaan se ensimmäinen Buddy Cop-elokuva, se käytännössä katsoen nosti genren suosio yksinään ja synnytti toiminnallaan muun muassa Tango & Cashin kaltaisia tapauksia. Mitä lepposaa huuleenheittoa tappavat aseet eivät silti ole, ja vaikka mukanaankin paljon huumoria, itse toiminta on todella räväkkää ja energistä, ja meininki on kaikkea muuta kuin huoletonta donitsien popsimista ja kahviryystöä. Myöskään Riggs ja Murtaugh eivät mene jälkimmäisen kauhuksi todellakaan aina niiden kuuluisten sääntöjen mukaan, mutta harvoinpa he ovat olleet väärässäkään nuuskiessaan ja tutkiessaan isompia rikosvyyhtejä. Toisia mainiosti täydentävä kaksikko on paikotellen kuin joku vanha aviopari, mutta kaiken verbaalisen sivaltelun, käytännön pilojen ja hassuttelun lisäksi Riggs ja Murtaugh ovat valkokangaskyttien aatelistoa, joiden sivuuttaminen tällaiselta listalta olisi, arvasitte varmaan, suoranainen rikos. Kuten vanha vitsi kuuluu, jos maailma kokisi ydinsodan, todennäköisesti ainoa selviytyjä tuosta kaikesta olisi torakka, mutta mä haluaisin lisätä tuohon listaan kaveriksi myös John McClanein. Tällä listalla olijoista McClane on todennäköisesti se, joka on käynyt läpi kaikista kovimmat rääkit ja nujuamiset, ja esimerkiksi jokaisen kolmen ensimmäisen Die Hard-elokuvan lopussa McClane näyttää siltä niin kuin hänet olisi vedetty läpi lihamyllyn, marinoitu lietealtaassa ja pistetty sen jälkeen crazy bailaamaan viikoksi suomalaisille juhannusfestareille. McClane ei ole mikään kolossaalinen lihaskasa tai narmuttomana kaikesta selviävä yli-ihminen, vaan melko maanläheinen kaveri, joka vain sattuu olemaan väärää aikaa väärässä paikassa, ja vielä melko monta kertaa, ja hän ajautuu toiminnan pyörteisiin pikemminkin sattuman kuin oman tahtonsa kautta. Valitettavasti noilla epäonnisilla kentillä ei ole tarjolla muitakaan sankareita, joten McClane joutuu pistämään itsensä likoon kerta toisensa jälkeen, ja kerta toisensa jälkeen hän selviytyy lopulta hengissä, mutta toki ennen sitä hän on hyppinyt pilvenpiirtäjän katolta, hän on ottanut turpaansa nousua tekevän jumbojetisiivellä, ja mikä pahinta, hän on joutunut ratkomaan typeriä arvotuksia järkyttävässä rapulassa, ja tässä on tosiaan vain pintaraapasu McClanein vastoinkäymisistä. Kovien selviytymistaitojen lisäksi McClane omaa hersyvä huumorintajun, ja paitsi että hän osaa pistää pahiksia kylmäksi erittäin tehokkaasti, hän on myös ärsyttävä sanavalmiskaveri, joka ei mene hiljaiseksi kovassakaan paikassa. John McClanein seurassa aika ei käy ikinä pitkäksi, sillä tarjolla on aina melkoista kohellusta, tanakkaa toimintaa sekä hilpeää huulenheittoa. I'm Lieutenant Frank Drebin, Police Squad. Kun rikollinen kuulee tuon legendaarisen tervehdyksen, hän tietää, että loppu lähestyy. Frank Drebin on jepari, joka esiintyi ensi kertaa 80-luvun alussa Police Squad-sarjassa, joka sai Suomessa ajankuvaa sopiva suomennoksen Hei me pamputetaan, mutta kansainväliseen jättisuosioon hahmo nousi tietenkin legendaarisen mies- ja alastoase-trilogian johdosta. Tuon elokuvasarjan maailma on täysin mielipuolinen ja täynnä hulvattomia näkyjä ja sattumuksia, mutta kaiken tohinan keskellä matkansa tekee Drebin kivikasvonen ja kovaksi keitetty hopeakettu, joka ei saa mistään yhtä isoa nautintoa kuin asensa rynkyttämisestä. Monesti Drebin on niin intensiivisesti keskittynyt rikollisten jahtaamiseen ja tapausten tutkimiseen, että siinä sivussa kollegatkin ovat tulilinjalla, mutta Drebin on myös valmis pistämään itsensä vaaravyöhykkeelle soluttautumalla esimerkiksi vankilaan, selvittääkseen rikosmysteerit perusteellisesti. Ottaen huomioon, kuinka Drebin on esimerkiksi pieksenyt omakätisesti ison osan maailman johtajista, laulanut kansallislaulua TV-lähetyksessä sekä tuhonnut yksikätisesti suora Oscar-gaala-lähetyksen, hän on todennäköisesti yksi maailman tunnetuimmista jepareista, mutta mikä tärkeintä, kaiken kohelluksen jälkeen hän on aina onnistunut pistämään rikolliset telkien taakse tai vaihtoehtoisesti pois päiviltä. Mutta myönnettäköön, kieltämättä rapatessa on vähän roiskunut.
Okei, sitten loppuu kaikki vitsailu ja turha länkytys, sillä nyt astutaan sinne todellakin raskaaseen sarjaan ja isojen poikien kuvioihin. Vaikka Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger ja vastaavat edustavatkin melko lailla definitiivisiä toimintatähtiä, noillakin tyypeillä oli esikuvansa ja idolinsa, ja se tapaus, joka synnyttikin myöhemmin 80-luvulla tappiinsa viedyn hahmotyypin, eli kivenkovan, testosteronia tirskuvan ja vanlainereita murjavan miehekkyyden ruumiillistuman ja pahiksia nippuun laittava yksinäisen ratsastajan, oli enemmän tai vähemmän suoranaisesti Clint Eastwoodin näyttelemä Harry Callahan, joka tunnetaan myös paremmin nimellä Likainen Harry. Vaikka Eastwood oli jo aiemminkin tunnettu näyttelijä, vuonna 1971 tapahtunut ensiesiintyminen Dirty Harrynä sementoi miehen aseman todellisena tähtenä ja loi samalla hahmon ja lajityypin, jotka on myöhemmin ryöstöviljelty ja parodioitu lähes kuoliaaksi. 70-luvun alussa vitsit olivat kuitenkin vähissä, eikä Dirty Harry ollut millään muotoa elokuva tai hahmo, joka edusti sitä, mitä poliisielokuvissa oli aiemmin nähty. Tämä kyttä ei ollut kiinnostunut auttamaan kissoja alas puusta tai mummoja suojatien yli, ja sen sijaan, että Callahan olisi ollut lainkuulijainen rivisotilas, mies suorastaan puhkuu patoutunutta raivoa paitsi rikollisia, mutta myös lakia pykälän tarkasti seuraavia toimistorottia kohtaan, joiden sormien läpi liian moni rikollinen pääsee livahtamaan kuin koira veräjästä. Kälähän ei kunnioita sen koomin rikollisia kuin esimiehiäkään, ja kerran jos toisenkin Harry saa huudot meneteltyä jälleen kerran arvaamattomasti, väkivaltaisesti ja tai yliampuvasti. Näihin syytöksiin Callahan vastaa yleensä sivaltavilla comebackeilla sekä Eastwoodin tavaramerkiksi kohonneella pistävällä tuijotuksella, joka saa polvet tutisemaan kotisohvallakin asti. Callahanin menetelmät ja toimintatavat johtavat yleensä siihen, että miehen partneriksi määrätyt poloiset joutuvat joko sairaalaan tai ruumishuoneelle, ja niinpä hänen pitkäaikaisin kumppaninsa onkin Magnum 44, maailman tehokkain käsiase, joka räjähtää pääsi irti, ja Callahan sekä Magnum ovatkin yhtä erottamaton ja ikoninen kaksikko kuin vaikkapa Riggs ja Murtaugh, ja kun kuulet nimen Magnum 44, mietit välittömästi likaista Harryä. Viiden elokuvan mittaiseksi venyneen sarjan aikana Callahan saa vastaansa niin mielenvikaisia sarjamurhaajia, korruptoituneita kollegoita kuin vaarallisia alamaailman järjestöjäkin, mutta lopulta kaikki saavat kohdata loppunsa Dirty Harryn käsittelyssä, ja näpeilleen saavat myös esimiehet, jotka puuskuttavat elokuvasta toiseen sankarimme niskassa. Suoraselkäisen jeparin sijaan Callahan edustaa eräänlaista antisankaria, joka ei pelkää lompsia laajan rikollisuuden välisellä viivalla, kun tilanne sitä vaatii, ja tiheän tunnelman lisäksi Dirty Harry-elokuvat pursuavat paikotellen myös aitoa nihilismiä ja yhteiskuntakritiikkiä, ja tuo vaan omiaan lisäämään elokuvien tylyä ja armotonta yleisfiilistä. Kaikki kunnia tällä listalla aiemmin esiintyneille jepareille, mutta tässä kisassa vain yksi voi olla se kaikista kovin kyttä, eikä tuosta tittelistä tarvitse käydä edes kilpailua.